Hoitopöydällä on ruuhkaa. Siinä on kaksi vauvaa. Toinen ei väistä. Ei mei. Me emme mielestä ihan tyhmää, kun se ei saa olla ihan rauhassa siinä. Se on ollut siinä joku 3 tuntia. No, koita vähän meimeitä. Noinkin. Hienosti kukka se liitti. Oletteko te kavereita? No, yskis vähän. On hauskaa. Mimmi on kivasti siinä vieressä. Sitten voi vähän rapsutella. Mimminkin tykkää. Mimmillä ja Noella on läheisyyttä. Hoitopöytälelu. Siinä on viidokata puoli ja toisi. Jönnösti. Esa meemee sitten purra. Ei kun Noa silleen kivasti. Niin, nyt aika nätysti syy. Niin. Kaksin käsin sylitti. No. Ei kannata niistä viiksistä ottaa, se voi vähän sattua meimeitä. Milloinkohan te pääsette vaipan vaihtoon? Meimei ei saa potkia. Pistää. No, okay. Myyle. Okei, nyt voisi ehkä ottaa meemeen pois. Niin, meemeen. Jos on oman turvallisuuden kannalta parempi, jos siirret vaikka sinne kuvasumman päälle. Siellä on hyvä. Jäi vaan meemeen karvoja kanssa. Oliko meemeen kivaa? Joo. Se osaa itsekään sanoa. Vaikosti.